Kahta sanaa. Ei siinä hirveästi lähdetä myöskään Lasselahden edestä protestoimaan. Schüller vastaa Tiainen. Mihin Schüller laittaa vasurin? Schüller laittaa tolppaan! Vai saako Tiainen myös näppejään väliin? Joka tapauksessa ei saa. Ei saa Schüller rankkaria sisään. Oli vähän heppoinen kuti tällä kertaa. Sitä varmasti vielä tänään hidastuksista katsellaan. Sitten on seuraavaa paikkaa ja Eetu Virtanen ei puolestaan enää seuraavaa paikkaa missaa. Ja näin kotijoukkue siirtyy 1-0 johtoon. Voi sanoa jollain tavalla jopa ansaitustikin. Kyllä tässä Lahdella on ollut selkeästi vaikeuksia. Tässä tietysti on ensimmäisten minuuttien aikana jonkun verran näkynyt tuo FC Lahden suhteellisen kapea pelaajamateriaali, jota on nyt sitten jouduttu vähän tuossa muokkaamaan, niin kyllä täällä Helsingissä HJK vieraana ei ole varaa antaa tasoitusta yhtään. Kyllä se tolppaan siitä suoraan osui tolpasta ulos, mutta seuraavasta paikasta sanoisin, että varmasti aika tärkeä osuma HJK:lle henkisesti tuon missatun pilkun jälkeen. Pallo pysyy, kun pysyykin kentällä. Seuraavaa keskitystä. Arkivuo. Ja siellä on paikka ja Lahti tulee tasoihin. Yhteen. Ja voi sanoa, että aika odotettu kaveri on maalintekijänä. Dimitri Mbongo on oikeassa paikassa oikeaan aikaan.
Hänellä on ollut jo aikaisemminkin ratkaisuhaluja ja nyt kun sitten tulee sieltä huippupaikka, niin tämä mies ei erehdy ja lukemat 1-1. Kova tempo.